uutisia, tai no tietenkin riippuu vähän mitä uutisia, varmasti on tosi paljon uutisia, mutta mikä on ehkä nyt tää aika hot topic, on toi Jenkeissä se yksi tumma ihanen henkilö kohdeltiin tosi huonosti, poliisi, niinku poliisi brutaali. Onko se se, joka, jota polvel? Joo, mä näin sen just tänään aamulla, ekaa kertaa. Joo, mäkin näin. Mä näin sen niinku tänään aamulla, ekaa kertaa. Mitä sä kuulit siitä, että mikä se juttu on? Mä kuulin, että se henkilö on niinku kuollut, se tumma ihanen. Okay. Että sitä painettiin niin kovaa sillä polvella, että sillä lähti joko taju tai sitten kuollut. Mut ihan sama kumpi se, tietenkin jos on kuollut, se on paljon pahempi. Mm-hmm. Mutta joka tapauksessa toi on niinku tosi kauheat, että tollas mm-hmm. tapahtuu. Ja pistää vaan miettii. Ja mä oon jotenkin tosi kiitollinen ja ylpeä Suomen poliiseista, että niinku varmasti sielläkin löytyy henkilöitä, jotka on enemmän rasistisia kuin toiset. Mut tollaista ei niinku Suomessa tapahdu. Tai silleen ei niin paljon kuin Jenkeistä. Jenkeistä on melkein päivittäistä. Jos niitä pysäytetään, niin ne on silleen, että hey, I'm holding my hands, I'm getting my travel documents tai jotain tällaista, että ne on tosi silleen, että ei Suomessa silleen, kun pysäytetään, niin että ajatellaan, että sua ammutaan. Suomi on edelläkävijä, valtio, ryhmittymä, whatever you wanna call it. Edelläkävijä. Suomen poliisi on vanha organisaatio, 200 vuotta vanha, jos mä nyt oikein, jos mä nyt oikein muistan. Suomen poliisi on tosi kouluttautunut, tosi niin kuin, Suomi on itsessään tosi sivistynyt valtio, kansa. Ja niinhän on se poliisikin ja kaikki muukin, mikä tulee siinä perässä. Kaikki muut organisaatiot ja kaikki, mikä on ominaista suomalaisille. Suomen poliisi on tosi kouluttautuneet, tosi sivistyneet ja ihan eri, se on ihan eri meininki tää Suomessa kuin Jenkeissä. Jenkeissä on kaikki mun mielestä ihan siitä niiden ulkopolitiikassa, niiden hallituksessa, niiden, mitkä niiden puolustusvoimat, mitkä nyt on. Jenkeissä ja kaikki organisaatiot ihan... Ihan ylhäältä alas, viranomaiset, ylhäältä niin kuin ihan perusjenkit, perus ratchet-jenkit. Me musta, se on, kaikki on mätä, ihan ylhäältä alas. Että se on niin kuin kaikki tappelee keskenään, jenkit tappelee kaikkea, joka ulkopoliittisesti myös. Ne sotii kaikkea, ne ottaa koko ajan sotiin, ne tappaa ihmisiä. Mitä jenkit tekee maailmassa on paljon pahempaa kuin mitä jenki ja poliisi tekee omille kansalaisilleen. Se on jenkit, ei mitään uutta. Mä näin tuon keissin aamulla. Se poliisi. Joo, se oli tush case. Ei ole hauskaa, mutta niinku, it is what it is. Et niinku, ei mitään uutta. Jenkkien poliisit ja kaikki niiden CIA ja FBI. Ne on aina tollasia, ne haisee sipulille, kaikki tommonen, niiden toiminta. Et ei se ole mitään uutta. Mä en ihmettelisi, jos Jenkeissä olisi vähän ja pääsi sisällissota. Kaikki aseistautuu siellä. Kaikki on sekaisin. Talous on sekaisin. Siellä on Trump ja Hillary mukaan. Niitä olisi pitänyt johtaa. Come on. Jenkit on jenkit. Se on aina sama laulu. Mä en yhtään ihmettele. Se, että jengi on silleen rasismi. Ei se ole vaan rasismi. Ei kyse ole rasismista. Kyse on oikeasti se koko meininki kokonaisuudessaan. Kaikki on ollut polarisoitu, tehdä siitä musta valkos jutun. Lopettakaa. Miten sä näkisit, että mikä olisi ratkaisu tuohon tähän? Eikö siinä ollut aasialainen kyttä siinä vieressä? Kun se äijä piti se kyttä. Mä katsoin, että se olisi ollut aasialainen tai joku tiedätkö, espanjalainen. Ei espanjalainen, joku meksikolainen. Se koko organisaatio täynnä mustia. Aasialais, siis poliisiorganisaatio Jenkeissä. Siellä on eri etnisyyksiä. Rasismi. Joo, kyllä mä ymmärrän. Rasismi on todellista ja se on ikävä juttu, mutta on miljoona muut ikävää asiaa, joka on ominaista ihmisille. Se, että tossa tehdään rasismi juttu, en mä nyt tiedä. Jenkeä poliisiorganisaatio, nehän asestautuu ja hampaisia tällä hetkellä. Nehän saa jatkuvasti hirveästi rahaa valtiot. Ne ostaa niitä panssariautoja, lisää aseita, koska ne kansalaisetkin asestautuu siellä. Lisää aseita. Nehän saa, se on se valtio, joka tukee tätä toimintaa. Niin, ei se ole vaan poliisi. Niin, tai siis se, niin kuin, miten sitä kutsutaan? Sillä on oma termi. Onko se toi military industrial complex? Joo, military industrial complex. Sitä se on. Eli ne asefirmat tekee tosi paljon voittoa, kun ne myy ja keksii ja kehittää uusia aseita ja sitten myy radikaaleille. Joo, ja sitten, no sekin, mutta
mistä mä puhun tässä on enemmänkin se, että aseita kehitetään, on paljon firmoja, jotka niin kuin alihankkijoita, jotka tuo vaikka ruokaa, vaatteita, erilaisia varusteita, tiedätkö, niin kuin myy tolle USA:n valtiolle. Ja sitten ainoa tapa, miten valtio saa rahaa, on, että käy noita sotia, niin sitten se tekee tällaisen jatkuvan niin kuin pyörän, että okei, pitää sotia, jotta pystytään maksaa. Pitää maksaa, jotta pystyy sotiin. Että totta toinen kai. Kokee toisiin. Totta kai. Hyvä bisnesmalli. Totta kai. Ja jos sota ei olisi tietää profitable, jos sodasta ei saisi rahaa, niin ei ketään niin kuin sotis. Niin, sotiminen tietysti ja sitten luonnonvaroja, niin kuin ihmisten kontrollointi. Resurssien hallinta. Luonnonvarojen hallinta, varsinkin öljy. Mm. Ihmisten kontrollointi. Ahneus, se on ihmisistä ja ongelma ihmisissä, ihmiskunnassa ja ihmisissä. Ahneut ei ainoastaan niissä military industrial complex, nämä, jotka myy aseet tai tämmöiset, se yksi rikas prosentti ns. Niin sanotusti. Ahneus ei ole vain ominaispiirre siellä, se on myös, sitä näkee ihan kadullakin. Joo, niin, frendejä, jotka on, sä näet, veli, sä oot vähän ahne, tiedätkö, semmoisia, se on ihmisellä ominainen ongelma ja se vaan ratkaisee sitten, kun ihmiset kokonaisuudessaan kehittyy ehkä hengellisesti johonkin parempaan suuntaan. Että aletaan tehdä sellaisia ratkaisuja, maailmanlaisia ratkaisuja, jotka vähentää näitä ongelmia. Mitä musta tuntuu, että yksi niin kuin ratkaisu tähän on se, missä sanoit, toi hengellinen puoli, että keskittyy siihen. Koska jos me mietitään, niin yksi niin kuin perustarveet on sitä, että sä pystyt kehittämään ittees. Right? Ja monesti kehityksen mittarina nähdään, että paljon sä saat tykkäyksiä, katsojia, rahaa loppujen lopuksi, tiedätkö, niin kun me mitataan ihmisten statuksia rahan perusteella. Se, missä sä asut, mitä sä syöt, mitä sulla on päällä, näähän on status. Materialismi. Niin, materialismi. Ja sitten kun se on ainoa mittari, mitä me käytetään ylipäätänsä siihen, että voidaan hyvin tai kerrotaan, että we good, tai sillä we're going towards good or greatness, tiedätkö, niin sanotusti. Niin sitten se tulee ongelmaksi siinä, kun johonkin pisteeseen pitää, jossain pitää olla, niin kuin, ei me voida jatkuvasti niin kuin joka vuosi, että okei, mä teen 10% enemmän kuin viime vuonna. Jos katsotaan firmoja, tavoitteet on tänä vuonna tämä, ensi vuonna se on 5% lisää, että se voi niin kuin, 5% koko ajan mennä, tai voi jonkun verran, tai tiedätkö mitä meinaan. Mm-hmm. Sen takia ehkä just keskittyy sellaiseen niin kuin hyvyyteen, tiedätkö, niin kuin being good, doing good, helping people out, mutta ongelmana siinä on, että ei pysty mitata, koska tiedätkö, katsomalla vaan sua ihmisenä mä en pysty sanoa, kuinka hyvä sä oot, mutta sä tiedät itse, kuinka hyvä sä oot ja kuinka paljon sä tuotat lisää arvoa ihmisille ympärillä. Niin tuo on ihan hyvä pointti. Tuo materialistisuus, se, että niin kuin ei ole riittävästi, niin kuin, ihmisiä tulee jatkuvasti lisää maailmaa. Ylikansoittautuminen on iso ongelma. Liikaa jengiä, ei riittävästi ruokaa, ei riittävästi luonnonvaroja. Sitten on se puoli kanssa, että just se itsekeskeisyys, itsekkyys, ahneus, vallanhimo. Mm. Ne on liian voimakkaat niin kuin ihmisten niin kuin pääkopassa tuommoiset asiat. Et, no, sehän viittaa just sitä, että se hengellinen puoli ehkä ihmisissä ei ole vielä sillä tasolla, mitä se pitäisi olla, jotta ihmiskunta voisi paremmin. Mm. Niin. Mitä, jos sulla olisi rajaton määrä resursseja, iso budjetti, mitä sä itse niin kuin näkisit, että mihin kannattaisi vaikuttaa, tai mikä olisi ensimmäinen askel, mitä voisi tehdä, jotta me voitaisiin kaikki paremmin, tai ei tulisi ennaltaehkäistä ylipäätään sellainen niin kuin rasismi, sota. Nyt sulla on niin kuin rajaton määrä resursseja, sä voit pistää niin kuin kaikki fiksummat ihmiset yhteen. Wow, no siis mä en ole business spesialisti. Mä ehkä palkkaisin liikeala. Vaikuttaisi, kun sä et pysty kuitenkaan. Mulla olisi ne tietyt aatteet ja tietyt hyvät positiiviset ajatukset, asiat, mut se, että miten mä niinku käytännössä toimeenpanen ne, jos mulla olisi rajaton määrä resursseja, niin en mä osaisi. Mun mä tarvitsin varmaan erittäin taitavan tiimin niin kuin kaupallisella puolella, tieteellisellä puolella. En mä osaa sanoa. En mä osaisi itse, jos mulla olisi rajaton määrä resursseja. En mä osaisi. Totta kai mä haluaisin olla vaan parempi ihminen lähtökohtaisesti, ja mä lähtökohtaisesti lähtisin joka päivä duunaamaan parempia asioita.
Niin kuin mä sanoin ekaksi, you take care of your family, ja sit niin kuin, yeah, take care of yourself, then your family, then try to take care of the whole world, niin se menee, mutta mut niin kuin tollaisia perus, on mulle ehkä perusajatuksia, mutta ei mulla oikein ole sellaista niin kuin ratkaisua. Tällä hetkellä, niin nyt, jos mä nyt heti sulle sanoisin, en mä ole niin edes pitkälle miettinyt, ei mun välttämättä olisi niin kuin sellaista ratkaisua, että mä en ole vielä niin, niin kuin täältä, mä en ole niin osaavainen vielä, että mä pystyisin ison budjetin tehdä paljon hyvää. Että niin kuin aika äkkiä, sanotaan, että mulla on nyt 5 miljoonaa euroa tilillä, aika äkkiä, mä oon sillä, bro, onkin uuden kämpä. Uuden kämpä, mä oon isomma kämpä, mä haluan tää auto. Jotain tommosia juttuja, mä olisin saleen vielä vähän materialistinen, tiiäksä, koska, niin, I don't know, mut ne on aina semmosia niinku arkisia prosesseja. Arjen kanssa täytyy yrittää niinku aina niinku kehittyä ja parantaa itteensä. Siis jokaisessa osa-alueessa. Niin hengellinen, onko se materialistinen tai hengellinen tai ihan mikä vaan niinku osa-alue. Niin joka päivä se on hyvä, että ihminen vaan pyrkii kehittyä. Kiitos Iken mielenkiintoisesta haastattelusta. Ja mikäli oot ekaa kertaa katsomassa Khan Visionin juttuja, niin. Paina tykkäystä ja tätä tarpeen tulleen, jos on sun mielestä jakamisen arvonen, ja seuraa ihmeessä, jos tykkää tästä. Jos sä tykkää, niin seuraa silti. You know how it is. But anyway, until next time, stay blessed.